Ei pysty juoksemaan askelin. Nyt. Ettekä tekin halua tulla mäkien juokseen. Eikä siinä. Tulkaa mukaan. On tää sairasta. Alright. Se olisi koettelemusten päivä. Saan nähdä mitä tästä tulee. Ajattelin lähteä kipuamaan tuon Köykkyrinmäen 20 kertaa ylös. Mulla on semmonen vähän niinku arvio, että tässä kestäisi apauttiarallaa pari tuntia. Mä oon maksimissaan tää ite aikaisemmin mennyt yleensä 10 kertaa, yhdesti 12 kertaa. Joten nyt ollaan semmoisen äärellä, että tässä testaillaan, että mitenhän tässä käy tyyppisesti. Ja sehän me nähdään. Katsotaan miten tässä käy. Ei muuta kuin tervetuloa uuden videon pariin. Katsotaan miten tässä käy. Mähän siis muuten hommasin myös Salomonin tämän Advskin 12 sen. Elikkä tämäkin on vähän niinku nyt eka kertaa mäkireeni tunkkaustestauksessa. Lötköpulot mukana, tähän mahtuu ihan saakelisti kyllä tavaraa. Ja meikä on semmonen hamsteri näissä hommissa, että aina pitää olla vähän enemmän kuin tarvis, niin siksi mä ostin tuon 12 litrasen. Tai ymmärsin ainakin 12 litranen, jos siitä kai se nimi tulee Advskin. Pakko ottaa tästä nyt heti kärkeen, kun lähdetään tallustelemaan, niin täällä on joku luontosoukin näköjään käynnissä. Fasaanit huutaa, niin otetaanhan talteen. Ne ottaa mittaa toisistaan. Melkoista sakihivuutusta tää kyllä on. No joo, ei tämä etene, eiköhän tästä lähetä. No niin, eli ensimmäinen nousu menossa. Mä lähden täältä takakautta. Niin, taktiikkana mulla on se, että mä vedän tässä eri puolilta oikeastaan ylös ja alas tätä Köykkyrinmäkiä. Paljon mukavaa ja monipuolisempaa tämä sillä tavalla. Tässä on portaita ja on niitten sivustaa ja no, kaikenlaista. Mä kokeilin tähän ottaa vähän kaikista jotakin. Ensimmäinen nousu. Vielä ollaan tolopilla. No niin, nyt on 2 ensimmäistä nousua mennyt tommoseen reippaaseen kävelytahtiin. Musta tuntuu, että mun polari ei kyllä niinku seuraa yhtään sykkeitä. Se on ihan jumissa jotenkin, kun näyttää 85 ja jotenkin tuntuu, että kyllä tässä vähän enemmän syke on noussut. Mutta nyt koska pari lämmittelykävelynousua otettu, niin juostaanpa tästä eteenpäin tämä. Toki rauhalliseen hölkyttelyyn. Saadaan vähän pulssia ylös. No niin, 3 nousua tehty. Enää 17 jäljellä.
nuo alamäet, ne on sitten kanssa omia juttuja, varsinkin näin liukka. Nyt lähtee 5 nousu, otetaan vähän reippaammin. Tässä alkaa tuntumaan, kun höökii vähän kovempaa. Hui saakeli. Ja loppumäki kävelee. Huhhuh. Viides nousu ja syke piikka. Enää 15. Siellä muuten sattaa. On tää melkoista touhua. Mennään täältä takkaa nyt alas vähän. Loivempi reitti. Saa hengestyä. Vähän pallauta. Joo. Nyt kävellään tuo loppuun. 164 syke. Tuota on kyllä hyvä seurata ne se mäkireeniset. Vähän oppii tuntemaan itseä, miten käyttäytyy. Siis tuo syke. Mut joo, puuskututta alkaa heti, kun se on käynyt tuolla oranssin puolella. Siellä 170 yläpuolella. Tää on tehokasta reiniä, herranjestas. Toimii muuten hyvin tämä. Siitä pikku naukkaukset matkalla. Salomoni Adskin 12 tosiaan hommasi. Saa nuo etupuolelle nuo pullot, niin on kyllä pirun kätevä. Mä oon sopinut itteni kanssa, että 10 nousun jälkeen mulla on punaisella paholaisella tai punaisen paholaisen huoltopaikalla tauko. Eli autolla. Mä jään siinä vähän energiaa reilummin. Jaksaa varmasti. Mut joo, kohta ollaan alhaalla, niin sitten taas ylös. Seitsemän nousua takaan. Tässä on päästy jo siihen vaiheeseen, kun otti noita vähän nopeampia tuossa, että on semmonen hyvä puolittainen kestoväsymys tässä ja ne ei nyt väsymys, mutta pitää tietää jotakin tehneensä. Mulla muuten oli tarkoitus ottaa sauvatkin tänne. Mä olisin niillä vetänyt jotenkin nousuja, en ole nimittäin niitä varmaan ikinä kunnolla testannut. Niin mulla on semmoset yhdenlaiset. Ei oo kyllä varsinaisesti tämmöiseen tarkoitetut sauvat, mutta yhdet mitkä tuossa keksin millä vois testata, mutta mähän ne lahjakkaasti unohin kotiin. Niin eipä testata.
Nyt me tehdään muuten semmonen homma, että yhdesti tuli nuo portaat alas. Nyt siis lähtee 8. nousu. Ja otetaanpa nyt eka kerran nuo portaat ylös. Tää alkaa puuskuttaa. Sattaan 80 nousi. Melko meininki. Ja on muuten ihan hyvät pilvetkin tuolla takana. Kunhan ei ukkosta mua rupii. Tuulee. Enää 12. Just tähän alas tuosta. Yksi mäki. Tuossa on kans yksi laji tuo alaspäin joksi. Siinäkin pitäisi varmaan joku tekniikka opetella. Se kyllä se alas mies tuli ja nähtävästi yhtenä kappaleen. Sitten lähtee 9. nousu. Joo, se olisi 10. nousu menossa. Vähän pitää tasoittaa löysimmästi. Jos vettäisi liian temmulla, niin kyllä tässä 20 jäisi nousematta. Mutta alkaa olla puolivälissä 43 minuuttia mennyt. Matka on tullut 3,67 kilometriä. Kyllä tää mäki verottaa. Ei siinä mitään. Nyt mennään pikku breikille. Banaanitauolle. Noniin. Mitkä on tuntemukset näin niinku 10 nousun jälkeen? Matkaa on kertynyt 4,12 kilometriä. 51 minuuttia on kestänyt. Mä oon nyt löntystellyt tuolta mäeltä tähän ehkä. Tää tuosta 100 pari metriä. 100 parisataa metriä autolle. Niin. Kyllä tää nyt tässä 10 kohdallakin kyllä aika hyvältä tuntuu, että jaloissa ei tunnu yhtään mitään. Ei oo kipuja tai semmosia niinku väsymyksiä, mutta tämä mäkitreeni kun tuossa vettää about joka toisen nousu sillä niinku aika kovalla temmolla ja sykkeellä, että nousee tonne 170-180, niin kyllä vettää veronsa miestä. Nyt meikän bravuri, vettä, suomalaista hunajaa ja merisuolaa vähäsen. Tämmönen taukojuoma. Mä uhittelin, että mä tuun banaanitauolle, mutta ei saakeli, en mä pysty banaania kyllä vettään nyt. Ei kyllä maistu, mutta neste menee.
Ja joku saattaa kysyä, että miksi näinkin tavallaan lyhkäisessä reenissä pitää alkaa vettä hirveänä vettä ja jotakin hunajaa ja suolaa. Ja mulla on vielä täällä itse asiassa rusinoita ja vähän irtokarkkeakin, niin vaikka tässä ei millään pitkällä ultramatkalla ole, niin mä oon huomannut sen, että Jumalan kautta näillä lyhyilläkin reeneillä, jotka on kuitenkin niin kuin aika vaativia, niin kannattaa olla energiaa mukana. Hiilareita ainakin meikä vettää, niin se on ihan järkyttävää sen loppuun ne energiat. Ei sitä jaksa yhtään ennen. Sen on kokenut monesti, niin parempi varaa kuin vahinko. Ei näistä ainakaan mulle haittaa ole, niin siksi minä näitä veidän. Muun muassa tätä myrkkyä. Mut joo, se pitäisi vissiin lähteä jatkamaan. 11 mennyt. 166 syke. Vaikka rauhassa saa ottaa nyt tässä taas tällä uudella kympillä. Nyt muuten olisi vitsi ne sauvat olisi hyvät. Tuossa kun pikku pöllyttelyn jälkeen lähti taas nousee rauhallisesti. Olisi paljon mukava niillä sauvalla tuossa vettä. Onko siinä taas vasa? Joo, onhan siinä. Mitä se tuumaa? Annetahan luontokappale on rauhassa. Vasaa täällä kyllä on paljon. 11 lasku. No olisi muuten tossa... No joo, eipä mitään, mennä. Kuuluukohan tässä mitään, kun tuulee niin paljon. Tää on kyllä... Kaikki nämä erilaiset, erityyppiset nousut ja laskut on kyllä omia lajeja. Tämä portaita alas tuleminenkin, niin kävelemälläkin on vähän tämmöistä ihmeellistä tepsuttelua. Ottaa ihan eri lihaksi kuin ylämäki tai tasaisella kävelyllä, mutta sitten kun näitä hölkyttelee alas, niin ihmeellistä toimintaa. Mutta hyvää vaihtelua. Tästä ei ole suunta kuin alaspäin. Meni kivikenki. Huoltotauko. No niin, tästähän tuli. Ei jaksaisi ottaa kenkää pois. On muuten taas fasaani tuolla. Näkyykö se edes kameralla? Siinä tuon kanssa kun olisi jatkanut juoksemista, niin jos jotakin olisi tapahtunut jalkaan. Jatketaan. Tämä pelkäsin vähän, että mä sekoitun laskus. Olisikohan tuo nyt 14? 15 vissillä. Pakko se olla 15. Se olisi 15 nousua nyt 20 takana.
On tää ihan hyvä meininki. Tunti 17. Mennyt 5,65 kilometriä. Kai me jatketaan. Maisemat täältä on ihan jees. Noin niinku tälle seudulle. Mennäänpä taas täältä vähän taaempaa. 15 lasku, eli vielä 4/4 jäljellä tätä koko hommaa. 5 nousua ja laskua. Nyt otetaan muuten tässä samalla kun rauhoitellaan alaspäin, niin salainen ase. Sunmade rusinoita. Pitää sitä evästä olla, kun tänne lähtee. Jos ei muuten, niin maun vuoksi piristää tätä välillä varsin ankeeta olotilaa. Nousu numero 17. Tämä on tämmönen taktinen lähestyminen selusta tai selustasta tonne mäen nyppylälle. Se on tuossa rusinoita tuo yhden nousu- ja laskuajan. Eli oliko se nyt numero 16 tai jotakin. Tai siis oli se 16, mutta aloitinko mä aiemmin, en mä tiedä. Kyllä se alkaa vähän sekaisin jo olemaan. Tunti 25 mennyt ja nyt otetaan rauhassa vielä tämä numero 17 nousu ja sitten 3 viimeistä niin otetaan vähän tempoa. Kun nyt selkeästi on kuitenkin sillä energiaa ja ei oikeastaan lihaksissa tunnu vielä niinku semmoista väsymystä, että aika hyvin kyllä jaksaa. Olisiko tässä nyt about joka toinen mennyt sillä, että rauhassa kävelle ja joka toinen sitten semmosella vähän kovemmalla temmolla. Ainakin niin pitkään kun aina mäkiä ylös jaksanut ja näin edespäin. Katsotaanpa tuo seuraava nousu, eli numero 18. Se vetää ainakin vähän reippaammin. Ja tässä vaiheessa näyttää, että on ainakin osannut jaotella näitä voimia oikein ja on päässyt kuitenkin revittellenkin ihan kunnolla. Ja on sitten ikään kuin palautunut tämmönen suht koht toimintakyky. Sopivan tuntusta. Mut joo, kohta ollaan ylhäällä, niin sitten me mennään alas. Kipitettämme semmoisella temmolla alas. Variksetkin tuli kannustamaan. Ei saateri, nyt mä hengästyn, mun piti ottaa tämä nyt vähän käsin tuo seuraava. No, tehdäänpä nyt sillä, että lähdetään ilman sen kummempia ihmettelyjä torppaamaan tuonne vähän kovempaa tahtia
Katsotaan mihin vaiheeseen mäkiä jaksaa. Te kävellään loput. Alkaa olla niin monta nousua takaa, että nopeaa kyllä hyytyy. Nyt alkaa painaa askel. $180. Näkyykö se tuolla? Joo. Ei saakeli. Nyt alkaa tuntua kyllä jalkoisin. Ei perhana. Siinä oli Number of the Beast. 666 vähän aikaa. Se meni 6 kilometriin 670. 3 laskua ja 2 nousua. Alkaa tää olemaan aika hapokasta. Mutta nyt pitää tämmönen hyvä tempo tässä lopussakin. Mennäänpä täältä alas. Joo, 19 oli siinä. Vielä 1 alas ja 1 ylös ja 1 alas. Viimeinen pitää vettä täysin. Eikä se, mennään alas. Alkaa tässä olla jo ihan tarpeeksi kohta. Kapteenin logikirjaan merkintä. Ensimmäinen kipu. Vihilas oikea polovia tuosta sisäsivusta. Tässä kun käveleskeli ihan rauhassa alamäkeen. En tiedä astuinko jotenkin tolle vinnoon, mutta se kyllä loppui se kipu. Se oli ensimmäinen kipu tällä matkalla. Toivottavasti jäi viimeiseksi. Nyt sitten lähtee tää viimeinen mäki. Mä itse asiassa nostaisin täältä. Tätä kautta. On vähän loivempi tässä keskivaiheessa, mutta siinä tulee sitten tosi jyrkkä tuo loppu, koska se päätyy kuitenkin samaan pisteeseen. Niin, tää nyt on 20 nousee. Nyt on syke 142. Nähdäänkö me siitä? En tiedä, kun ei tästä näe tästä näytöstä mitään. Nähdäänkö me siitä? Ehkä viimeinen nousu. Otetaanpa tämä äkäiseen tahtiin. Nyt alkaa hyytymään jyrkkänäkin tämä. Hei perille. Ihan hyytyy askel. Ei pysty juoksemaan. Ei pysty juoksemaan askeltakaan. Nyt hyytyy. Ei pari loppuspurtti.
Sattaa 80 nousi sykkeeseen. Ui, että tuntuupa kyllä. Tekis meni sanoa pahalta, mutta kyllä se hyvältä tuntuu. Ai ai. Semmosta. Sitten me kipitellään autolla. Aika hyvää tatsia. Menepä täältä niin. Kauhea uhinaa ja puhinaa ja lähetystä ja vaikerointia. Joo, se on ilmeisesti tommonen pyöräreitti. Mennäpä täältä. Joo, 20 nousua, tunti 39 on nyt kellossa. Saanko me vielä? Näkyykö ne tässä? Aiku ei ite näe yhtä, että näkyykö ne, mutta kaipa ne näkyy. Toivottavasti. Ja jos ei näy, niin sitten ne ei näy. Oikein. Mukavahan tämä oli ja vähän melkein tuntui, että jäi varastoonkin. No nyt siellä on fasaani ja harakka peijailee yhdessä. Katsotaanpa saanko me vähän videota. No ei ne erkani toisistaan. Eikä siinä, tästä tulee taas puoliksi tämmönen luontonäytelmä melkein. Tämä luontohan on oikein ihana ja ihmeellinen. Noinkin peruslintu nykyään kuin fasaani, niin se on aina mukava ihmetellä mitä ne toilaille. Mut joo, täytyy sanoa, että tää oli kyllä niinku ehkä yllätyin, jopa niinku siis ois mennyt monta nousua vielä, jos silleen ei vettäisi täysillä noita välejä. Mutta toisella sepä tässä oli ajatus, että mä välillä vejaan aika täysillä, että tulee semmoista kunnon hapotusta. Tää oli kyllä oikein hyvä setti. En tiedä, pitääkö tästä tehdä joku vähän parempikin esittelyvideo, jos jollekin ei ole tuttu tämä Salomoni Advskin 12, mutta on kyllä hyvä. Tääpä hyrppy. Ei tarvitse paljon kaivella tuolta repusta, kun saa tuosta hyrpettyä. Täältä löytyy vaikka kompiaisia sitten. Tämä muuten jäi syömättä, ei niin pahaa energiavajetta tullut, kun veti rusinoita ja punaa ja suolalitkua ja tämmöstä. Ja tämähän nyt jääkin 1,5 tuntia. Nyt ajattelen, että se kestää paljon kauemmin, niin ehkä nyt ylianalysoin tämän energiamääränkin, mutta karkkiahan voi vettää, vaikka kestää tarviskaan vettä. Koska se on hyvä. Jotain epäterveellistä totta kai. Hyi. Minäpä kävelen tästä autolle ja jättäisinkö mä teet johonkin tänne ihmettelee sitten. Kiitos ja kiitokset, että kattelit video. Lähden sinäkin tunkkailee mäkiä ylös. Mä syön nämä karkit ja ajan kotiin pesulle ja syömään. Jääkää te ihailemaan Köykkyrimäkeä tänne. Ei muuta kuin kiitos ja palataan astialle.